metsäys, setsäys, kätsäys ja pätsäys tilaisuuteen, joka alkaa juuri nyt ja tarkoituksena on saada mahdollisimman paljon kohtaamisia. Eli tosiaan tarkoittaa sitä, että täältä on mahdollisuus löytää jopa työpaikkaa, kesätyöpaikkaa. Sano selville se, että ne etikäiset työntekijätarpeita on tämä alueen yrityksissä. Miten pääsee töihin? Minkälaista koulutusta vaaditaan? Tapahtuma on tosiaan sellaisen usean lappilaisen koulutuksen järjestäjän yhteisen EKKU-hankkeen myötä syntynyt tapahtuma ja useita koulutuksen järjestäjiä on päällä tämmöinen kalenteralla, mutta niin kuin Jari sanoi, niin on upeasti yrityksiä ja ihmisiä ja tulkaa ihmiset ihmeessä tänne sisäpuolelle kiertelee ja kyselee asioita. Ketkä voi päästä Outokumpuun kesätöihin? Opiskelijat ja pääsääntöisesti tekniikan alan opiskelijat. Me otetaan ihan ensimmäisen vuoden opiskelijoista lähtien. Eli ei tarvitse vielä paljon mitään osata, kun tuki ajoissa töissä ja on reipas oppivainen mieli. Tällä hetkellä tilauskanta on erinomaisella tasolla pitkästi syksyyn. On tilauskuja täynnä, tilauksia saadaan koko ajan lisää. Ja äsken tässä kävi, kun opettaja kävi tilannekasvaan kuttelemassa, niin sanoin, että tämän vuoden aikana tulemme tarvitsemaan minimissään 20 uutta työntekijää, niin voisi seuraavana päättyä. Tarvitaan niitä esittelijöitä, rakennusalan osaajia, tarvitaan LV-asettajaa, sähköasennusosaista aika varmallina meidän on, mutta muita osaajia koko ajan tarvitaan ja myöskin sitten tarvitaan insinöörivoimaa suunnittelua. Me haluamme hakea Haaparannan kuntaan hoitoalalle henkilökuntaa. Haaparannan kunnassa on laaja alue, on kotiapu, on henkilökohtaiset avustajat, hoivakodit ynnä muut. Ja hoitotarve on tänä päivänä suuri ja tarvitsemme lisää työvoimaa ja rajayhteistyö yli rajojen on tärkeää. Meillähän on vaatimuksena hoitoalalle, että on perushoitaja. Ja että voi tulla Haaparannalle töihin, häytyy olla Ruotsin henkilötunnus. Mikä tahtoo sanoa, että asiakkaan häytyy mennä Ruotsin verotoimistoon, ilmoittaa sinne, että he tulevat Ruotsiin töihin Haaparannan kunnalle. Ja sieltä he saa muutaman viikon sisällä ruotsalaisen henkilötunnuksen. Ja sen jälkeen ilmoittaa Suomen verotoimistoon myös, että alkaa sinne, että tulee 0%. Messut on ollut oikein hyvä. Meillä on tullut tänne ainakin 30 nimeä, jotka ovat olleet kiinnostuneita tulemaan Haaparannan kunnalle töihin. Et varsinaisesti tähän alalle ei ole koulutusta, että työhön oppii ihan tekemällä perushommiin. Tähän sesonkin hommaan, niin parissa päivässä me opetankin. Ei tarvitse olla mitään autopuolen osaamista. Itse asiassa kasvavana määränä meillä on asentajia, joilla ei ole edes ajokorttia. Aika mielenkiintoinen yhtälö. Tässä on monen otteeseen käynyt ilmi se, että semmoinen työmotivaatio ja vinto ja halu tehdä töitä, niin se on tärkeää. Kyllä se on tärkeää ja nyt meillä on vielä koulutuksena, että kun toiminta kasvaa, niin tarvitaan myös pitempiä
työsuhteita ja tässä on Itse-Suomesta aina palkataan muutama, että ovat sitten syksyn sesonkiin asti ja on meillä molemmista toimipaikkoissa nyt myös pari vakituista paikkaa haussa. Monenlaista työtä on tällä hetkellä tarjolla. Tiedän, että on paljon sellaisia tarinoita, että tavallaan ikään kuin tämmöisiä, sanot tätä vuokratyöläisenä ikään kuin ollut jossakin ja kuinka alkaa, sä alkanut se homma hoitumaan ja työ alkanut miellyttää, niin kuinka alkaa lapsen ops, sieltä on löytynyt se vakituinen työpaikka. Näin se meni. Eli monestihan juuri opiskelijat, ovat esimerkiksi opiskelevat ja siinä opiskelun ohessa tekevät töitä. Menevät kesätyön, niin eihän me niitä helmiä päästä mihinkään. Eli se työura lähtee sieltä liikkeelle ja huks kukkuun sen tähän voi olla jossain kohtaa. Niin kuin itsekin olen kohdannut monta kertaa, että siellä on vain asiantuntijatehtävissä, jopa työjohdossa. Eli kuitenkin me haetaan niitä alan ammattilaisia, opiskelijoita, asiantuntijoita, tehtaanjohtajia, työjohtajia, niin hyvin laidasta